Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. Tervetuloa Keittiössä poppaa. Ohjelman pariin. Munakas rulla tehdään tällä kertaa ja kanakasvis täytteeksi. Näin tehdään. Vai tarkoitus tehdä, ei ole vielä tehty. No ei ole vielä tehty ja saa nähdä miten tässä käy. Eli munakas rulla ja kanakasvis täytyy, mutta varmaan aloitetaan, että tehdään se rulla ekana ja laitetaan uuni ja sitten sillä välin tehdään täyty. Kyllä vaan. No tämähän kävi, kato avot kuin vanhalta tekijältä. Olisi kuka kätevää tämmöistä hiihtolomaa ruokaa, jos sellaista sattuu jollain olemaan tai ihan arkiruokaa töiden jälkeen. Kyllä, ja voin sanoa, että tämä nyt jotenkin houkuttaa. Mitäs, täällä on 6 kananmunaa laitettu valmiiksi tänne kippoon. Ja sitten laitetaan 6 desilitraa maitoa. Eli 2. Yksi muna per 1 desi maitoa. 2. Ja sä voit aloittaa jo sekoittamisen. 3. Mun on pakko varmaan nyt laskea. 4. Se oli 3. No niin, ja sitten kun meillä on siellä 6 munaa ja sen 6 desilitraa maitoa. Laitetaankin tänne nyt sitten tällä kertaa. Kuinka hyvin pitää sekoittaa siis? No ei tämän tarvii mitään vaahtoa tehdä. Okei, selvä. Tämä ei ole kakkutaikina. Okei, asia selvä. Tämä oli munakastaikina ainoastaan. Sitten laitetaan sinne desilitra ohrajauhoja. Ohra? Ohra. Aha. Tämä on vähän niin kuin esimerkiksi muurinpohjaletuissa ohra antaa tosi hyvä tai lettutaikinassa makua, niin tehdään tämä ihan ohrajauhoihin. Ihan totta. Näin. Eli tämä vähän saa ostaa sitä, noiden kananmuna toki itsessäänkin saa ostaa. Joo. Saa vispata ihan kunnolla, jotta ei tulisi noita paakkuja. Näin. Yritän tätä ripotella tälleen tasaisesti. Noin. Ja sitten maustetaan se suolalla. Joo. Tässä on persiljalla. Paljon sä laitat sitä? Mutta kun meillä on oikeastaan ajatus, että me saataisiin sitä munakasvulla tästä ruuaksi, niin nyt laitetaan tämä persiljat joukkoon ja munakasvulla uuniin. Näin. Päästään täytteen. Onko se siinä? Se on siinä todella helppoa ja nopea. No nyt kaadetaan se tuohon voidellulle uunipellille ja mulla on lehdin paperi siellä, niin se tietysti vähän helpottaa sitä uunipellin putsaamista sitten. Joo, ja varmaan tämä munakasrulla rullaamista myös. Kyllä toki. Kyllä. Noin. Ootas, täällä on vähän noita vielä. Noin. Noin. Tasota. Noin. Se on mennyt valuu siihen nätistä. Ja 225 astetta ja aika kuuma uuni. Ja joo, siellä 25 minuuttia. Noin. Ja sinne aika keskelle uunia. Nyt on kana ja aurinkokuvatut tomaatit ja purjosipuli on paistettu. Mitäs sitten? Otettiin se pois tuolta liedalta toi pannu jo, koska näitä seuraavia ei enää tarvitse siellä erikoisemmin paistella, ettei niistä tule ihan litkuja. Tai tämmöisiä löysiä, mitä näissä olisi kaunista. Joo, se on, ymmärsin. Paprika, laitettiin siinä yksi paprika, punainen paprika pilkottuna. Joo, mä sotkeen sitä vähän tuonne sekaan. Ja sitten me laitetaan sinne avokadoa joukkoon. Joo. Ja ajatus on tästä halkasta. Ja tässä mulla on tämmönen oiva tapa, kuule, avata tämä avokado. Onko Arttu kertonut sulle tämän? No Arttu ei tätä kertonut, koska silloin kun hänen piti kertoa tämä, niin hänen tuli kiire selvittää Kennedyn salamurhaa, mutta kerro ihmeessä. Tästä tehtiin halkaisu kuorineen avokado ja sitten se pyöräytetään kasvain. Katos vaan. Näin, ja sitten täältä tämä kivi pois. Tämä on ihan helppo täältä kaivertaa, niin nyt sä voit kaivertaa tätä avokadoa tuosta tänne joukkoon. Laitetaanko te ihan tällaisena mössönä vaan? Joo, tai sitten voit tässä just pientä palaa pientä nyt sinne palaa, joukkoon. Niin. Sitä voi niin kuin säästää oikeastaan se veitsellä leikkaamisen. Ei, mutta tämä on niin voimaista, että tässä tulee semmoinen, niin kuin, tiedätkö tämmöinen, että pääsenpä taas pilkkomaan. Joku fetis. Ja sitten jos tuo avokado meinaa tummua, niin tiedätkö mikä auttaa siihen? Sitruuna. Kyllä, sitruuna auttaa myös perunaa. Laitetaan mukaan kermaviilia. Yes. Yksi purkillinen, eli tämmöinen 2 desilitraa. Näin, tai itse asiassa tämä ei ollut kermaveiviä, vaan crème fraîchea. Mikä siinä on muuten ero? Ranskan kermaa. No, tämä on paljon paksumpia, kreemisempiä, rakenne-ero lähinnä. Ja myös maku on täyteläisempi. Mutta samasta aineesta ne tehdään. Joo, samaa, osittain samaa kyllä. Ja sitten laitetaan tänne vielä joukkoon niin tuosta puolisen desien tätä vihreää pestoa. Loistavaa. Sitten otetaan tuo munakasvulla ihan kohta uunista ja tämä levitetään sinne täytteeksi. No niin, mutta sillä välin me voitaisiin mennä ajamaan sun nurmikko. Täytyy ekana tietysti tehdä vähän lumitöitä. Oi, oi. Nyt sitten Arja, ole se vielä halju, että ota toi sun piirakkasta, ja siis toi munakasleivi tuolta uunista ulos. Niin täältä, kato sun, niin hyvän väristä on. On hieno. Täällä. Oikein ihana, eli tässä on nyt kuuma munakasrulla, ja sitten meillä on lämmin täyte siinä valmiina, ja sillä aikaa kun toi kypsy, ja tämä vaan nyt levitellään tänne sitten. Miten, laitaks mä vaan?
siitä vaan nostelet sitä siihen ja sitten me rullaamme se sen jälkeen. Mä voisin toki ottaa jonkun lastan, millä mä voisin. Näin, niin saadaan se tasaseen. Eli täällä on nyt ne kana, avokaado, aurinkokuivattu tomaatti, niin ja hei, tiedätkö se mitä? Sitten juusto. Sitä ei näkynyt. Mehän laitettiin sitten vielä tätä parmesan juustoa parmesan, sinne. Se sitoo vähän tätä näytettä ja tekee oikein hyvää rakennetta. Semmoinen vajaa desi. Näin. Eli nyt tässä on tämä munakasulla ja sitten sitä tiukalle rullalle. Ja tämähän on toki kuuma. Eli kuumana, kun se halutaan syödä, niin tässä saa olla sormien kanssa tarkkana. Ja sitten me tarvitaan itse siis vielä tämä uunipelti. Ota, mä pesen kädet, ota. Ja no pese, ja sitten se uunipelti on siellä sun takana, se on kuuma. Ai, ai, otitko sä oikeesti? Otin! Lalalalalalalalala. Kyllä vettä. Silloin pitää vaan huutaa, Aikuinen mies kestää tän. Näin meillä on tässä. Kaunis, mutta kuuma munakas sulle ja sitten siihen laitetaan se juustoraaste pintaan. Ja varsinkin jos tämä vähän repeää jostain kohtaa, niin siihen vaan juustoraaste. Sen kaunisti menee piiloon, sellaiset pienet repeimät. No sanos muut. Mutta muutenhan tämä rulla on vallan ok. Noin. Näin, niin sitten laitetaan vielä kerran tuonne oikein kuumaan uunin yläosaan. Ja paljonko? No 235-240 astetta.